No niin. Nyt tullaan tämmöiseen emätunneliin. Emätunneli. Ja tiedättekö te mitä emätunnelissa joutuu tekemään? Täällä kaikuu! On se komeeta. Taas lenkille. Lonkkavikasena. Lonkkavikasena. Näin on. Ihanaa metsää siellä. Metsää on ihanaa. Mistä? Hieno koski. Koski menee siinä. Ja putous. Ämpärillä ei pääse. Joo. Ja siinä on taloja. Ei oo mikään. Joo. Joo. Paras mä oon tullut. Ei tää saatana 5 kilometriä. Juman kistä piti häiden kanssa mennä juttelemaan tuohon hauralle, mutta sieltä on poistettu noin istuinpenkit. Helvetti. Ihan älytöntä. Että talvella ei tarvitse mennä äitylin kanssa juttelee. Niin. On se vähän kelijoa. Ollaan tässä koulun pihalla sitten. Juodaan tämmöstä. Oho. Tuommoista noin. Varmaan helvetin hyvä. Pikkusen on ollut sellaista vähän hidasta menoa, kun on vähän luonta tuolla teillä, jossain pikkuteillä, niin on vähän sellaista liukasta ja märkää ja hidasta ja keliua. Ja näähän aina tehdään tällainen. Noin. Onko mulla noin märkä perse olla? Oho. Ei vaan. Kyllä se haetaan ja pistetään kassiin. Vie laukkuun. Joo. Ja vähän juodaan vettä. Oho. Nää tippuu kaikki saatana. Vermeet tippuu. Joo. Kyllä. Mutta ei kai siinä. Mitäs tässä nyt muuta? Ei kai tässä. No niin. Tän ollaan Tesoman keskustassa. Siinä on oikein vesteri. Joo. Perkele. Mitä mä oon tullut? 7 kilossa on. 7 kilometriä tullut jo. Kyllähän tää ihan kivaa. Rupee jalat vaan, kun on toi lonkka vähän kipeä, niin rupee nuo jalka. Ja kummakin jalat vähän menee sillä pois kuosista, mutta pakko on jatkaa vielä isälle. Joo. Se on mörskeä.